Very good evening, dearest friends. Oikein hyvää iltaa kaikille and warmly welcome into our Ask program. Ja sydämellisesti tervetuloa Ask-projektiimme. Today is the meditation Dissipating Glamours. Ja tänään on meillä vuorossa harhojen hävittämisen mietiskely. This is something what Tibetan was emphasizing a lot. Tämä oli mietiskely, jota tiibetiläinen hyvin paljon alleviivasi. In Taina 1 he says, glamour is not dispelled by paying close attention to it. Hän sanoo Discipleship in the New Age-kirjassaan, harhaa ei hävitetä kiinnittämällä siihen läheistä huomiota. It disappears by the power of clear and steadfast meditation. Se katoaa selkeän ja vankkumattoman meditaation voimalla. And that is why he was writing this meditation, Dissipating Glamours, and the freeing of oneself from self-attention. Ja hän sanoi, että se katoaa selkeän ja vankkumattoman meditaation voimalla. Ja siksi hän kirjoitti tämän mietiskelyn ja itsensä vapauttumisella itseen kohdistuvasta huomiosta. Can you grasp the significance of that paradoxical phrase? Voitko ymmärtää paradoksaalisen lauseen merkityksen? We have been having these meditations now for some years, and I think that we are starting to get some kind of powerful contact to this meditation. Olemme pitäneet jo näitä mietiskelyjä muutaman vuoden ajan ja varmasti nyt jo olemme saaneet jonkunlaisen yhteyden tähän mietiskelyyn. There are the individual meditation and then meditation with what is done with the group. On tuo yksilökohtainen mietiskely ja sitten myös mietiskely, joka tehdään ryhmän kanssa. Also, he says, the responsibility laid upon the new group of observers at this time is to rend the veil of Maya. Hän myös sanoi, että uuden maailman palvelijoiden ryhmän tällä hetkellä oleva vastuu on tehdä halkeama Mayan verhoihin. As did the Christ and the Lord Buddha, samoin kuin Kristus ja Herra Buddha. Now it is a group responsibility. Nyt se on ryhmävastuulla. This dissipation of glamour meditation is part of the work of a new group of world servers. Harhojen hävittämisen mietiskely on yksi osa tätä uuden maailman palvelijoiden työtä. So let us really think for a while about that and making it to us very clear that we are playing a big part at the moment in the world situation. Ja huomioikaamme se, että me tällä hetkellä teemme erittäin suurta osaa tai kuulumme suurelta osin työhön, mikä tehdään tällä hetkellä maailman hyväksi. So the glamour that we are dealing today is again hatred. Ja tälläkin kerralla käymme tuota harhaa, vihaa läpi. We see that everywhere lifting the
hydra of hatred is lifting his head. Niin me näemme tuon hydran, joka nostaa tuota vihan päätään kaikkialla. In externalization of the hierarchy from the page 62, Tibetan says, hierarkian ilmaantuminen sivulta 62, englanninkielinen painos, tiibettiläinen sanoo, The new age is upon us, and we are witnessing the birth pangs of the new culture and the new civilization. Uusi maailma on käsissämme ja olemme todistamassa uuden kulttuurin ja uuden sivilisaation synnytystuskia. This is now in progress, ja tämä on nyt käynnissä. That which is old and undesirable must go. Kaikki, mikä on vanhaa ja ei toivottua, sen on poistuttava. And of these undesirable things, hatred and the spirit of separation must be the first to go. Ja näistä ei-toivotusta asioista vihan ja eristäytymisen hengen on poistuttava ensimmäisenä. I told you before that accidents to individuals are the results usually of an explosion of force. Kerron aikaisemmin, että henkilöille sattuvat onnettomuudet ovat yleensä seurasta voiman purkauksista. That these explosions are caused by the hatreds, että nämä purkaukset johtuvat onnettomuuteen osallistuneiden vihasta, and the unkind thoughts, epäystävällisistä ajatuksista, and the critical words of those involved in the accident, ja niistä kriittisistä sanoista. It is caused entirely by the widespread hatred in the world. Kaikki johtuu kokonaan maailmassa laajalle levinneistä vihasta. Hatred of people and of races. Vihasta ihmisiä ja rotuja kohtaan. Hatred of individuals. Vihasta yksilöitä kohtaan. And of those in power. Ja vallanpitäjiä kohtaan. Or of influence and hatred of ideas. Taikka vihaa ideoita ja uskonnollisia uskomuksia kohtaan. And of religious beliefs. Fundamentally, it is caused by the separative attitudes of all peoples and races. Pohjimmiltaan se johtuu kaikkien niiden kansojen ja rotujen erillisyyden asenteista, who down the centuries and also today have hated each other and loved themselves, jotka vuosisatojen ajan ja myös nykyäänkin ovat vihanneet toisiaan ja vain rakastaneet itseään. It is caused by people in every country who have sought to cast the blame for conditions on everyone except themselves. Ja sen aiheuttaa jokaisen maan ihmiset, jotka ovat pyrkineet syyttämään olosuhteista kaikkia muita paitsi itseään. And who have diligently sought for scapegoats whereby they may feel personal immunity for their share in the wrong thinking, jotka ovat ahkerasti etsineet syntipukkeja, joiden avulla he voivat tuntea henkilökohtaista koskemattomuutta osuudestaan väärästä ajattelusta. The wrong speaking, väärästä puheesta, and the wrong doing, ja vääristä tekemisistään. This fact should be grasped. Kaikki tämä pitäisi ymmärtää, and faced by all aspirants and disciples, ja sitä tulisi katsoa kaikkien aspiranttien ja oppilaiden, including the members of the seed groups, ja myöskin pitäen sisällään kaikki siemenryhmät. Strong talk by Master D.K. Vahvaa puhetta mestari D.K.:n taholta. And so true. Ja myöskin niin totta. Some time ago we also had the very advanced understanding of how hatred is within oneself. We were having the glamour blind spot behind hatred wells. Meillä oli tuollainen harha, joka kosketti sokeaa pistettä, jonka takana viha asuu. And we will take that again because this needs a lot of
realization and understanding about one's own psyche. Ja tämä vaatii paljon oman itsensä tuntemusta ja rehellisyyttä tuntea oma psyykkeensä. So now when we are working with this glamour hatred, if you want, you can use this Abhaya mudra. Ja jos haluatte, niin voitte käyttää tuota Abhaya mudraa, joka on ikään kuin tuollainen siunausasento. That is like this blessing position, and this is used by the great ones. It is called the fearlessness mudra. Tätä kutsutaan pelottomuuden mudraksi ja sitä kaikki suuret olennot käyttävät. And sometimes it is also related to the walking the talk mudra. Ja joskus sitä pidetään myös, kun kävellään opetus, niin tuota mudraa. But it is really up to you. And we will start. Let us now align with all triangle members. Aloittelemme ja virittäydymme kaikkiin kolmion jäseniin with the global network of golden triangles, tuossa kultaisten kolmioiden verkostossa. Network of forces of enlightenment ja valaistumisten voimien kanssa. Construct a network of light and service in every land. Rakenna valon ja palvelun verkostoa jokaisessa maassa. And this is begun in the individual environment of the server. Ja tämä alkaa palvelijoiden yksilöllisessä ympäristössä. And see it gradually extending throughout the world. Ja näe se laajenevan vähitellen kaikkialla maailmaan. The preparatory stages, alustavat ohjeet. And now we are going to align with the members of this group. Nyt virittäydymme tämän ryhmän jäseniin. And they are now going to be named by Michael Crow. Ja nyt lausumme nuo ryhmän nimen, jäsenten nimet, ja Michael Crow tulee tekemään sen. And then we have a few minutes of silence after that. Sen jälkeen pidämme pienen hiljaisuuden. And now the names of the group. Ja nyt ryhmän nimet. Tuija and Veronica, Ann Parker, Annette Abet, Dewey, Eha, Francois, Georgina, Gordon, Greg, Hyoki, Aaron, Kira, Marianne, Maureen, Nesa, Santana, Vivian, William, Yoel, and the phone number that's here, I'm not sure.
and Mihail. The protective formula. As these words are uttered, each group member makes the sign of the cross of divinity, and that is done from forehead to the heart, from left eye to the right eye. Suojaava kaava, ja kun nämä sanat lausutaan, jokainen ryhmän jäsen tekee jumalallisen ristin otsasta sydämeen ja vasemmasta silmästä oikeaan silmään. Let us now touch our forehead and say, as a soul I work in light, heart, and darkness cannot touch me. Left eye. I take my stand within the light. Right eye. I work, and from that point I never move. The group has the cross of divinity shining forth in front of every member. Nyt ryhmän jäsenten edessä loistaa jumalallisuuden risti. The three preparatory stages. 3 valmistavaa vaihetta. 1. Focus the dual light on matter or etheric physical. Keskittäydy aineen eteris-fyysiseen kaksinaiseen valoon. And mind of mental ja mentaaliseen. Light in the chitta. Valo chitassa.
Meditate the soul contact. Mietiskeli sielukontaktia. Visualize and recognize the soul light. Visualisoi ja huomioi sielun valo and see the scent of the light upon the mental plane ja näe sen laskeutuminen mentaaliselle tasolle. See now the fusion of these two lesser lights with soul light, the light of reason in the mental body. Näe kahden vähäisemmän valon yhteen sulautuminen mentaalisella tasolla sielun valossa. Let us say now the affirmation. Lausukaamme nyt affirmaatio englanniksi. The light is one, and in that light shall we see light. This is the light that turns the darkness into day. Om. The formula, kaava. Visualize the great searchlight, which is fusion of these two lesser lights with soul light. Visualisoi suuri valokeila, joka on fuusio kahden alemman valon ja sielun valon fuusio, which we now have created, jonka nyt olemme luoneet. Turn this light upon the astral plane ja käännä tuo valo astraalitasolle. Let us say, sanokaamme, radiance are we and power. We stand forever with our hands stretched out, linking the heavens and the earth, the inner world of meaning and the subtle world of glamour. We reach into the light and bring it down to meet the need. We reach into the silent place and bring from thence the gift of understanding.
Thus with the light we work and turn the darkness into day. Oh. Now we are going to use the weapon of light. Nyt käytämme valon asetta. Turn towards the center where the will of God is known. Käänny kohti keskusta, missä Jumalan tahto tunnetaan. And invoke spiritual will by using the Antakarana. Ja kutsu henkistä tahtoa käyttäen Antakaranaa. Sense the living interplay between the sacrifice petals. Tunne tuo elävä vuorovaikutus uhrautumisen terälehtien. And with synthesis petals, synteesin terälehtien. Atmic plane of spiritual will, henkisen tahdon atmisen tason. And with the monad ja monadin välillä. In your consciousness, be aware of your highest aspect of your being. Tietoisuudessasi ole tietoinen olemuksesi korkeimmasta kohdasta. And let us pause a moment. Ja pidämme hetken tauon. Let us use the beam we have now generated. Käyttäkäämme tuota sädettä, jonka olemme juuri luoneet. Let us say, with power upon its beam, the light is focused on the goal. Säteessä olevalla voimalla valo on kohdistunut maaliinsa. The glamour to be dissipated today is the glamour of hatred. Hävitettävä harha tänään on viha. Let us throw the light upon the glamour of hatred. Kohdista valo vihan harhaan. And while we are working, visualize that the light is penetrating into the glamour. Kun työskentelemme, visualisoi, että valo läpäisee harhan. And thus is going to produce its weakening and dissipation. Ja siten saa aikaan sen heikentymisen ja haihtumisen. Now the words of power are uttered to transform. Ja nyt voimien sanat lausutaan transformoimisen aikansaamiseksi. The power of our united light
prevents the appearance of the clamor of hatred. Yhdistetyn valomme voima estää vihan harhan ilmentymisen. The power of our united light negates the quality of the clamor of hatred from affecting humanity. Yhdistyneen valomme voima tekee tyhjäksi vihan harhan laadun ja sen vaikutuksen ihmiskunnassa. The power of our united light destroys the life behind the clamor of hatred. Yhdistyneen valomme voima hävittää harhan takana olevan elämän. If you want, you can now have the Abhaya Mudra. Jos haluat, voit ylläpitää Abhaya Mudraa. We are aware that this vast overshadowing vampire through which the Black Lord's works leads millions of people into deeper hatred, separation, and against the law of love. Olemme tietoisia, että tämä varjostava vampyyri, jonka kautta pimeyden veljeskunta toimii, johtaa ihmiset yhä syvempään vihaan, eron ja rakkauden lakia vastaan. Visualize how we are standing within the will. Visualisoi, kuinka seisomme tahdossa, together, the protective cross of divinity shining forth through the group. Yhdessä suojaava jumaluuden ristin loistaen ryhmän läpi. Visualize the light, searchlight of dual light with the soul light, penetrating into the glamour. Visualisoi kaksoisvalo sielunvalon kanssa, joka tunkeutuu vihan harhaan, penetrating into the glamour of hatred. We are going to work now 5 minutes in silence. Työskentelemme nyt 5 minuuttia hiljaisuudessa. The silence producing the weakening and the dissipation of the glamour of hatred. Hiljaisuus saa aikaan vihan harhan heikkenemisen ja hajoamisen. 5 minutes of silence. 5 minuutin hiljaisuus.
Visualize how now the glamour of hatred has been weakened and dissipated. Näe kuinka vihan harha on nyt heikentynyt ja haihtunut. Realize that the intensity of purpose has deepened, whilst the work was seen proceeding. Näe kuinka tarkoituksen intensiivisyys on syventynyt, kun työ eteni. Great invocation. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. From the center where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. From the center which we call the race of men, let the plan of love and light work out, and may it seal the door where evil dwells. Let light and love and power restore the plan on earth. Turn away your attention from the astral plane. Käännä huomiosi nyt pois astraalitasolta. Refocus back upon the mental plane. Keskittäydy nyt uudelleen mentaalitasolle. The searchlight of the soul is shut off. Sielun valokiila on suljettu. And also group searchlight. Ja myöskin ryhmän valokiila. We visualize the clarity in thinking ja visualisoimme ajatuksen selkeyden. And now, dearest friends, we will continue with the emergency work, emergency meditation, invocation. Me nyt jatkamme vielä tuolla hätämietiskelyllä, hätäkutsulla. So let us again listen Master DK. Kuuntelemme jälleen mestari DK:ta. It is my task to mobilize the new group of servers and the men and women of goodwill. On minun tehtäväni saada liikkeelle uusi maailmanpalveluiden ryhmä ja hyvän tahdon miehet ja naiset, so that they would stand as a great army of implacable spiritual will, niin että he seisoisivat suurena järkähtämättömän henkisen tahdon armeijana. Behind the participants of conferences and councils, konferenssien ja neuvostojen osallistujien takana, enabling them to think with clarity about the issues involved, niin että se antaisi mahdollisuuden
pohtia selkeästi kaikkiin asiaan liittyvien osalta. Thus, through this clear thinking ja tämän selkeän ajattelun kautta, affect telepathically the minds of men, vaikuttaen telepaattisesti ihmisten mieliin. This involves the use of a power seldom employed, ja tämä liittyy voiman käyttöön, jota harvoin käytetään, as it on the side of righteous endeavor, vanhurskaiden pyrkimysten taholta, though already widely used by the materialistic leaders of the forces of evil. Vaikkakin pahan voimien materialistiset johtajat ovat sitä laajalti käyttäneet. Let us now stand in the sacred circle in our imagination. Seisokaamme tuossa pyhässä piirissä mielikuvassamme. Sacred circle of army of implacable spiritual will. Henkisen tahdon järkähtämättömässä piirissä in united purpose. Yhdistyneessä tarkoituksessa. Let us call all people from all directions. Kutsutkaamme kaikkia ihmisiä kaikista ilmansuunnista, our coworkers, kanssatyöntekijöitämme. And all goodwill people, kaikkia hyvän tahdon ihmisiä. Who stand together with the forces of light and Christ in massed intent, jotka nyt seisovat yhdessä valon ja Kristusvoimien kanssa massatarkoituksessa. Turning towards the source of help, käänny kohti avun lähdettä. By aligning with the triangle work around the planet, virittäytyen kolmiotyön ympäri planeetan, which is forming the global network of descending energies for help, joka muodostaa globaalisen laskeutuvan avun energian verkoston. Keep on connected with the emergency work done by the three Buddhas of activity in Shambhala. Jatka yhdistymistä hätätyön kanssa, joka tehdään 3 aktiivisuuden Buddhan toimista Shambhalassa. Again, strengthen the idea of standing in the sacred circle of brothers and sisters. Vahvista tuota visiota, kuinka seisot sisarten ja veljisten kanssa pyhässä piirissä. As a great army of implacable spiritual will. Suurena, järkähtämättömän henkisen tahdon armeijana. Spiritual will to love. Henkisen tahdon rakkauden armeijana. We stand in peace, in determination, in the center of will. Seisomme rakkaudessa, päätöksessä.
tahdon keskuksessa. With mass intent we stand. Joukkotarkoituksessa seisomme. And our ranks are steadily increasing in demand. Joukkomme voimakkaasti kasvaa vaatimuksessa. With an increased focus upon the will to good. Hyvän tahdon kasvavan keskittymisen myötä. With a fixed determination. Kiinnitetyn päätöksen myötä. That the world move forward in conformity with the divine pattern. Että maailma etenee yhdenmukaisesti jumalallisen polun kanssa. And with an urgent cry for help. Ja välittömän avunhuudon myötä. We spiritually demand intervention from Army of the Christ. Henkisesti vaadimme Kristuksen armeijan väliintuloa. To the present crisis. Nykyisiin kriisitilanteisiin. Between Palestine and Israel. Palestiinan ja Israelin väliseen kriisiin. Between Russia and Ukraine. Venäjän ja Ukrainan väliseen. We call the spirit of peace. Kutsumme rauhan henkeä. May the great plan in the chamber of the Lord work out. Toteutukoon suuri suunnitelma Herran kammiossa. May it seal the door where evil dwells. Sulkekoon se oven, jonka takana paha asuu. Let us now work as one united group. 5 minutes in silence. Työskennelkäämme näin yhtenäisenä ryhmänä. 5 minuuttia hiljaisuudessa.
Imagine to envision the world in the eyes of the Christ. Kuvittele näkeväsi maailma Kristuksen silmin. Invocation for peace given by DK. O Lord of light and love, come forth and rule the world. May the Prince of Peace appear and end the warring of the nations. May the reign of light and love and justice be begun. Let there be peace on earth, and let it begin with us. Let us sound one big, long, silent, sacred word of Om. Lausukaamme nyt yksi hiljainen pitkä pyhä sana Om. Recognize the power of that silent Om creating the magnetic point for the work. Tunnista tuo voimallinen Omin vaikutus luoden magneettisen pisteen, jota työmme tarvitsee. Let us now visualize the work that it has been done. Visualisoimme, että työ on nyt tehty and that it has been successful ja että se on ollut menestyksekäs. Thank you, dearest friends. Kiitämme taas, rakkaat ystävät. Thank you so much for your good work. Kiitämme niin paljon hyvästä työstä ja thank you for your presence, your continuous participation and presence. Kiitämme jatkuvasta läsnäolostanne ja osallistumisestanne. Let us keep on going hand in hand. Jatkakaamme käsi kädessä. Never giving up. Ikinä periksi antamatta. We move towards the Christ. Kuulemme kohti Kristusta. And we continue our spiritual demand so that it would be heard on those halls where the great ones walk. Ja jatkamme tuota vaatimustamme niin, että se kuuluisi niissä halleissa, jossa suuret ylevät kulkevat. Now lots of love to everybody and good night from Finland. Ja nyt kiitokset kaikille, paljon rakkautta ja hyviä öitä täältä etelästä. רכישת רוח ים מנשבת
כביסה מתנפנפת לצילי החומה بين الأرض والسماء ناس كتير بعيشوا سوا ما تخافوا تحلموا بالسلام والأمان متى يمسوا خمات بخر ושבתי מגלותי ייפתחו שעריי אל הטוב האמיתי I want to thank you for standing up for peace alongside your Palestinian sisters. I want to thank you and to let you know that in the world that we live in, peace is possible only when women of integrity and faith stand up for the future of their children. Congratulations. It is my hope that you will continue to battle for peace in a constructive way. And I look forward to the day that I will come and join you. Thank you for the children of Israel. Thank you for the children of Palestine. Thank you. Peace. Shalom. From the north